Tässä tulee yhdessä SSO:n asiakkaiden ja henkilökunnan kanssa tunteella tehty strategia Sydän täynnä elämää. Kutsumme sitä myös nimellä Matka jatkuu. Tulehan mukaan matkaan. Kaikki lähtee arvoistamme, joita ovat rohkeus, vastuullisuus sekä avoimuus. Näiden pohjalta meille on kirkastunut missio. Teemme yhdessä paremman paikan elää. Mission perustana on, että pidämme jalat tukevasti kotiseudulla. Vastuullinen toimintatapa ja rakkaus kotiseutuun on toimintamme ydin. Lunastamme asiakaslupauksemme joka päivä uudestaan. Kehitämme jatkuvasti toimintaamme niin, että tänään menee paremmin kuin eilen. Matkalla mukana on tietenkin myös menestyksen eväät, joista ensimmäisenä repussa on kasvua ruokakokonaisuudesta. Teemme päivittäin intohimoisesti työtä paremman arjen ja ruoan puolesta. Toisena eväänä on se, että yhdessä olemme enemmän. Meille on sydämen asia taata innostava työ sekä olla ketteriä ja avoimia muuttuvassa maailmassa. Ja kaikki tähtää tähän. Voitamme asiakkaan sydämen. Se on meidän tavoite, eli visio. Haluamme olla mukana asiakkaidemme arjessa seuraavatkin 120 vuotta.